Nyt ollaan saavuttu hyvää kisastudioa. Meillä on koossa hyvä jengi tänään. Tytöt lähti vessaan, me jäätiin vähän keskustella tästä ensimmäisestä erästä innen. En mä tiedä näitteistä, että Patrick Laineen maali. Terve, siellä on ollut NHL-scoutit ylärits niin märkänä, että on ollut housut painosta oikeasti. Siellä on pari skumppapulloa juhlan kunniaksi tilattu pöytä. Miten sä muuten kuvailistin DK erää? Tilanne 2-1. Niin, no siinä oli yksi maali, mikä olisi pitänyt todella kyllä hyväksyä, mutta Suomen tulettiin yksi maali. Tosi hyvää lätkää, nopea lätkää, aika sähläämistä vielä, ei ole sellainen rauhoittu, mutta varmaan aika kova lataus molemmille. Mutta hyvä sähinä päällä koko ajan. On, tosi virittävä kiekko. Kyllä. No Jaakko, miten sä kuvailisit tota sun eilistä iltapalaa? Iltapalaa? Mä söin eilen illalla kamelioksennus. Mä paistoin 400 grammaa jauhelihaa ja iso pussi makaroneja. Kaikki siis samaa kattilaa, kunnon mössö. Kuulkaa kilon bussista. Joo, ja kaikki semmoselle kunnon, semmoselle tarjotilautaselle. Okay. Sitten mä otin siitä lusikahaarukan, 1,5 litraa maitoa ja söin ne kaikki. Okei, joo. Katon salkkarita, menin nukkuun. Okei, joo. Mut tuliks sähkö? Tuliks sähkö? Ähky. Joo, mut silleen mä ajattelin, eikö se yleensä kuulu tolleen? Joo, siis mulla on maahan väli niin täysi, että jos sä painat, jos mummo sanoo aina, kun sä painat tälleen, että täällä olisi vielä vähän tilaa, niin mun niinku, se on kuin rautakanki, mihin sä tökkäät sormi. Ei uppoa yhtään. Se on kyllä, Jaakko ilmoittautuu ensi vuonna syönnin MM-kisoihin. Onko sellaista? On. Missä? Venäjällä. Hei, tos on linkki alhaalla, niin tollaseen mä meen ja mä voitan sen. Joo. Ja Suomi paita päällä. Joo. Mä oon tänään fani. Arttu otti limaisia ja vinksejä. Näin ja limaisia. Saakeli hyvin. Mm. Nää on just ihan sikarapeet. Näyttää. Älyttömän hyvä. Tää on kortteliliiga. Tää on joku paikallinen kortteliliiga. Ei ollu kymppidivari. Se on Tää on jotain lihaa mä veikkaan. Tää on jännän näköinen, kun tää on niinku tossa niinku tolleen. Mä pahoittelen, kun mä osaan kuvata tällä. Okay, tää ei oo mun vlogi, mut se ei haittaa. Anyways, tää on mun eka kerta sporttibaarissa. Tää on myös Minnin eka kerta sporttibaarissa, eikö? Ja mä oon tosi hämillä. Niin on. Mä oon tosi hämilläni, koska mä yhtään tiedä, että miten täällä pitää käyttäytyä, kun mä oon vähän semmonen ihminen, että en mä niinku kauheena niinku huuda. Ja Jaakolla oli hieno asu. Tiedätkö mikä olisi vitun kiinnostavaa? Jos tän kameran näkis 24/7 ja kuulis äänet. No eikö se vähän liian stalkerimaista? Noi kuuntelee JVG:tä jotkut oikeesti. Nuoret leijat kuuntelee JVG:tä. 5-3 alkaa homma pikkuhiljaa kääntyä. Mitäs tässä linjassa niin oikein käytännössä tapahtuu? Varmaan pitää saada uudet kulkin. Mitäs tytöt sanoo pelistä? Kyllä nyt meni makuun. Mitäs Annika? No nyt lähdetään nousemaan kolmanteen erään. Kyllä tää tästä vielä kääntyy. Maali, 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 maali. Peli vielä, että pois. No ei ollu. Homo. Nyt on semmoinen tilanne, että tarkistetaan vähän maaleja tässä justiinsa videolta. Peli on 5-3 ja kovat perään pelattu noin 2 minuuttia. Toivottavasti Suomi tekee maaliin, koska silloin minä ja Jaakko ollaan alasti. Mulla on vittu petsit kiinni tässä matsissa. Nyt jos on Suomen maalia ei hyväksytä, niin jumalauta mä vittu tuhon kaiken. Suomi. Ja niinku pelaajatkin ottaa lämpöä, niin mekin otetaan. Merrytellään, katsotaan tiedät paikat pääsee jäätä. Joo. Paljon paniikista. No, Suomi meni sitten ja hävisi. Ei voi mitään. Mä en kyllä voi käsittää, miten toi peli meni tolleen. Suomen hallintaa, Suomi pelasi hyvin, Venäjä kyllä teki paikoista, niin se oli siinä. Nyt meni petsit ihan päin mäntyä. Mut nyt lähdetään Annikaa Linden kanssa pelaa Lindelle NRI, niin jos mä voitan siellä jotain, niin ehkä se tulee vähän parempi mieli, niin voitan ees jossain tänä iltana. Tultiin vähän lätkiä NRI. Heitä lapa ilma. Vedetätkö ketjuun vai pelataanko? Ei, kun mun ei tarvi muokkaa ketjuliin näkökulmasta, kun mä voitan sit silti. No hyvät pelit tähän meillä tossa oli menossa. 2-1 meikäläinen johtaa 56 sekkaa pelin jälleen, mut Linde uunituore pleikkari löi nyt jotenkin. Ihan lakas vaan tolleen. Mä en tajuu, rupes ärsyttää ihan sikana. On ja nyt mennään jatkaan. Ei, Jeff Carter, ei! Hei! Mitä vitulla se tarjut on? Yes! Hei, laita! Ei oo! Vetäkää! Mä painan raksia, mä teen mitään. Me otettiin tällä hieno systeemi Linden kautta. Oli Linden ehdotus sille, että toinen saa blokkaa toiselta 3 jengiä.
Joonen saa blokkaa toiset 3 jengiä, Linde blokkas mul Losin ja 2 muuta, ja nyt Linde pelaa ite Losin, millä mä aina pelaan. Tää oli Linde tosi hyvä peliveto, ja mä otin ite Pittsburgh, vaikka mä yleensä pelaan Pittsburghilla. Tästä tulee todella mielenkiintoinen. Paras 3 ottelusarja Petseille, tottakai, koska mä halusin, koska mä oon. Ismo Laitala. Meillä on nyt uusi pelisarja menossa. Jakku voitti edellisen ottelun, voitoin 2-0. Me ollaan valittu ensimmäinen ottelu, joka mä voitin 4-0. Mä voitin eka pelin 4-3. Phil Kessel tulee ringeten yli. Minuuttinen loppuu ja yläriman kautta tottakai. No voi kehvelien kehveli. Mä voitin ekan sarjan, Linde voitti toisen sarjan. Pelit... Mutta pelit oli tosi jees. Oltiin tyttöjen kanssa kattoo jääkiekkoon. Ja... Tää lähtee nyt ihan laukalle. Häikäsee niin vietävästi. Tippuks tähän kehveli? Hei, tos on joku kehveli. Ei mitään. Tämä video oli tässä. Kiitos kaikille. Nauttikaa penkkiurasta, syökää pinaattikeittoa. Muistakaa mennä Pulkkamäkeen varsinkin ilman villasukkia, tulee varmasti kylmä. Ja hei hei. Ei oo lunta. Ei oo lunta. Kiitos. Nähdään seuraavassa videossa.